Asiakas- ja potilasturvallisuus on aktiivisia tekoja. Turvallisuutta lisää, kun kehitämme työtämme ja ammattitaitoamme jatkuvasti. Mä haluan kehittyä ja olla luotettava ammattilainen. Se onnistuu, kun kouluttaudun ja omaksun parhaat turvallisuuskäytännöt alusta alkaen. Haluan, että mua hoidetaan parhaaseen tutkittuun tietoon perustuen ja että ne palvelut, mitä saan, on vaikuttavia ja turvallisia. Turvallisuus on tekoja. Turvallinen hoito ja palvelut luodaan ja niitä kehitetään yhdessä.